Ja hei vaan kaikki Teknavin ystävät, tätä jaksoa te olette odottaneet. Nimittäin Markku Aleinin 1980-luvun kisakilpurit ovat varmaan ne ikonisimmat ja muistetuimmat ja varmasti juuri se B-ryhmä. Ja tänään Teknavi muistelee kuvauksia, jossa pääsimme näiden hurjien sekaan. Ja tästä nämä lähtee. Olisi tyylikäs aloitus. Joo. No nyt mun vanha kaveri ja hänellä on täällä ralliautoja ja niin kuin näkyy hienoja sporttiautoja kaiken näköistä ja tällaista niin kuin historia löytyy. Tämähän oli mulle auto, jota mä en ikinä kaatanut. Nämä oli erittäin rajun näköisiä laitteita. Tulta tuli perseestä hirveästi ja ryminä ja räiske. Tässä oli ainoastaan niin sanottu kompressori, tämä ei ole turbomoottori. Ja tässä oli noin 325 hevosvoimaa. Ja oli näissä jotain, koska porukkahan vaan muistaa meikäläisen jossain baarissa, kun on jurissa, niin ne tulee vaan juttelemaan näistä aiheista. Ja täytyy Markku myöntää, että emme tultu sulta kyllä koirista eikä kissosta puhumaan tälläkään kertaa. Ei. 190 senttiä, kun tonne ängetään sisään ja istut siellä 5 päivää Keniassakin, niin se on jo hei, big balls. No hei, big balls. On sulla jutut. Jutut on kaamea. Tulta tuli perseestä, mutta voin jo tässä kohtaa sanoa, että tämä jakso ei tule olemaan perseestä. Tämä on kyllä melkoinen muistorikas puolituntinen. Markku Alein, minäpäs melkein luulen, että ne B-ryhmän ajokit on ollut sullekin niitä uraskannalta tärkeimpiä autoja. Ehdottomasti, että niitä odotettiin silloin Mirafiori Fiatin jälkeen, että päästään B-ryhmään ja siitä se lähti sitten, että ei mitään helppoa aikaa, mutta paljon myös hienoja hetkiä. Avataanpas sitä lipasta tässä hetken kuluttua. Tämä äskeinen avausklippimme oli meidän ensimmäiseltä tuotantokaudelta. Muistan. 2011 ja 3. jaksosta. Ja Paula Valli oli kaveri todella, jonka autotallissa oltiin siis käsittämätön määrä herkkuja. Hän on San Marinon. Suuri mies. Suuri mies, kyllä. Vieläkös tuo 80-luku palaa sulla mieliin? Totta kai se oli raju aikaa, että autot oli myös rajuja ja kaikki tapahtumat, mitä tapahtui 86, 85, niin ei ollut helppoja aikoja. Ja aina ne ihmiset repii sua hihasta ja muistelee lanssia aikoja. No suurin piirtein näin. Se on kumma juttu, että 40 vuotta ja vielä muistellaan, niin kuin tässäkin meidän podcast-jaksossa. Näin se käy. Kyllä nämä on itsellekin hyvin tuttuja ja sanotaan semmoista turvallista lapsuutta ja nuoruutta. Niin. Siis 40 vuotta taaksepäin. Joo. Mutta lähdetäänpä siitä, niin kuin äsken sanoit, että se menestyksekäs Fiat Abarth-kausi loppui siinä 80-luvun alussa. Kyllä. Ja tuli sitten B-ryhmä 83 ja sitten allesi istutettiin vuotta aikaisemmin jo tätä takavetosta 037. Niin mitä sä muistat niistä kehityksen alkuajoista? Ne oli vaikeita, että mä odotin, että se olisi ollut turboauto, että se olisi auttanut meitä paljon enemmän. Just. Että toi oli niin kuin tuossa oli vääntöä, mutta se oli huipputehoja. Ja Stratoksen jälkeen niin ero ei ollut kovin suuri moottorissa. Stratos vastaan sitten 037, mutta sitten kun kehitettiin sitä vuoden päivät, se oli erittäin hidasta ja mä olin jo kyllästynyt vähän siihen touhuun ja kävin vielä testaamassa jotain muutakin merkkejä välissä mutta sitten pikkuhiljaa kehitytty, mutta koskaan ei voitettu hiekalla mitään. Joo, kyllä. Muistatko, milloin sä testasit ensimmäistä kertaa? Varmaan 83, 82 syksy. Ai kuitenkin niin, joo mutta oli ihan kehitysasteella. Missä se testasitte? Me oltiin Fiatin salainen testipaikka La Mandria Torinossa, mikä on aidattu alue, niin siellä oltiin myös, tehtiin 037 ja sitten kun 037 vanheni, niin alettiin S4, tehtiin näitä huippusalaisia testejä. Joo. Ja Suomessahan te kuitenkin myös. Joo, Suomi oli sitten, silloinhan auto oli jo niin kuin julkinen, että silloin voitiin ajaa missä vaan. Joo. Mutta Suomessa käytiin joka kerta ennen Jyväskylää, käytiin testaa Karkkilassa.
Ja mä oon jonkun arkistopätkän nähnyt, että talvellakin ajoitte jossain testiä. Joo, tunturiralli. Tai siis Saariselkä, Magneettimäki. Niin, se. Kyllä. Tuttu, missä mekin ollaan jopa Kyllä. tehty. Ja sä kelkkailit siellä hyvin Magneettimäessä. Tämähän voi tietysti leikata pois tämän kohdan juuri tässä, koska tämä ei ole ihan suora lähetys. Tämä on pari tuntia vanha. No, mutta nythän täytyy muistaa, että se kehitys oli kuitenkin melkoinen 70-luvulta, kun astutaan jo tämmöiseen peliin, mikä 037 oli, niin olihan se kuin yö ja päivä. Joo, mutta kyllä se oli hidasta. Niin, se oli alkuun niin noin vaikeeta ja jotain tehtiin väärin alussa, Lancia teki. Ja sitten kun mä tulin niin kuin Stratoksesta, kun mä olin ajanut Stratoksella ennen 037, niin se ero ei ollut mulle niin iso. Okei, joo. Koska Stratoksen moottorihan oli todella hieno. Ferrari Dino. Vuonna 2012 oltiin San Remossa Pirellin järjestämässä tapahtumassa ja siellä meillä oli sitten tätä samaa teemaa allamme. Voidaan mennä. Tämä on asfalttiteiden kuningas, joo näin. 037 painopiste on matalalla ja kun auto on kevyt ja tasapainoinen, niin auto suorastaan imeytyy asfalttiin. Kyyti oli kylmää. Äänet on aivan korvia huumaavat. Liaskat lentää perseestä. On perseteema ollut tässä. Kyllä tää on uskomaton peli. Tää on aivan uskomaton peli. Tässä on ollut mielenkiintoista huomata näitä 2 päivän aikana tää kehityksen aste, mitä tää on mennyt. Aivan. Että nämä on loistavia niin kuin Stratoksesta 3.1 ja tähän, mutta huomaa selvästi sen eron, miten on kehitys kehittynyt. Ja nähdään se steppi aina. Joo. Kyllä mä nyt ymmärrän, kun sä sanoit, että kyllä tää tänä päivänäkin vielä menisi asfaltilla aika... Menis. Hei, ei siinä ole niin kuin... Ja sitten kun tää on varmaan uudella jousituksella tää auto, niin tää on erittäin herkkä. Hienoa, kiitos. Sait pientä maistia. Niin. Maistia. Kyllä ton muistan vieläkin, että ensimmäistä kertaa pääsin kyytiin. Niin. Siis tällaisessa. Tämähän oli aivan uskomaton kokemus. Mutta minkälainen tämä oli ajo-ominaisuuksiltaan 037? 037 oli niin kuin asfalttiauto. Just näin. Et se ei ollut ollenkaan helppo hiekalla ja niin kuin Jyväskylä, niin me johdettiin perjantaina joka vuosi, kun me osallistuin 037, me johdettiin perjantaina, mutta sitten lauantai kun lähdettiin, niin ei riittänyt paukut. Joo, sen mä muistan, että eka päivä ja yön EK:n jälkeen niin johditte aina. Mutta sehän oli matala, se oli kuin tehty tuonne niin kuin asfaltille. Se oli ihan se oli rata-auto. Mitä sä muistat, voimaa oli, miten se ulkonäkö ja kaikki tämmöinen? Voimaa ei ollut sillä lailla, mitä mä odotin, että kun toi tuli toi auto, mutta ajo-ominaisuudet, että just toi mataluus ja kaikki toi ratamaisuus siinä autossa, niin se oli niin kuin johonkin Korsika San Remo ralli, niin oli ihan mieletön auto. Muistan siellä Paula Wallin automuseossa, niin kun mä kokeilin niitä ovia, kun korirakenne oli hiilikuiti. Ei ne painanut mitään, se oli kuin lasten leikkimökki. Alta kilo. Miten on voitu edes uskaltaa mennä noilla massoilla ja voimilla sit kuitenkin, niin kuin, ei tiedetty paremmasta? Ei tiedetty eikä turvallisuus ollut tärkeä siinä vaiheessa. Mikä siinä oliko se, tuossa vähän niin kuin muistelit, että jotain tehtiin silloin alussa väärin, että sitä ei saatu sitten heti nelivedokset. Mikä siinä oli sitten syy? Siinä oli yksi testiauto, oli neliveto 037, mutta mä en päässyt koskaan ajaa sitä, että koska toi syntyi niin kuin ihan väärään aikaan jo, koska oli Peugeot ja Audi oli nelivetosia. Niin me tultiin siihen jäljessä ja siitä mä kitisinkin aika paljon. Ahaa. Mutta kaikki tämä näin 037, mitä tehtiin, mehän ei voitettu kuin Korsika 2 kertaa. Just näin ja oli. Kerran varmaan Sanremo tai jotain Sanremo kerran, joo. Ja just semmoisia kisoja, mitä suomalaiset oli aina vähän vaikea voittaa. Just näin.
No seuraavaksi mennään vielä kerran tähän 037 maailmaan, mutta tämä on vähän ripaus sitä suurajot tunnelmaa. Kerron kohta minkä takia, vaikka ei ajetakaan Suomessa. Rally Legend käynnistyköön. Kisa avattiin 4 erikoiskokeilla ja vieläpä vanhoja aikoja kunnioittaen yön pikataipaleella. 037 oli yöllä parhaimmillaan. Oikein nopea yli, pitkä alas 150. Oikein eri minus soppu puu sisällä, varo 3G, heti vasen eri pitkä. Yleisö nautti näkemästä ja ennen kaikkea tunnelmasta. Sisältä 5G. Heti vasen eri nopea, heti oikein nopea, merkki varo. Päivän viimeinen erikoiskoe käynnistyi vasta 12:30. Juha Kankkunen johti omaa luokkaansa, mutta Markku Alenilla oli vaikeuksia. Maestro Ale, tehdäänpä haastattelu 80-luvun tyyliin. Miten ne pikataipaleet meni? Meillä on heti Ja pikataipale. kytkimen kanssa ongelmia. Aha, me yritetään nyt, katsotaan missä me vaihdetaan kytki. No ei sitäkö päässyt nauttimaan oikein. Ei oikein no. Sutii vaan. Näkikö mitä eteen? Joo, ei siinä pölyä, mutta ei pääse sillä lailla kun pitäis me lähdetään menemään, meillä on vähän kiire, jos vaihdetaan kytki. Jees, kiitos. Eipä ole Markun kommentit paljon vuosikymmenien saatossa muuttuneet. Ei ole muuttunut, ei. Ei ole. Ihan menee kuin 80-luvun malliin. Sen takia, miksi otin tämän, koska just puhuttiin tuossa alussa, että Jyväskylässä joudutaan ekan päivän sekä yön erikoiskokeiden jälkeen, mutta sehän on aina mielenkiintoista yöpikataipaleet. Siinähän oli jotain taikaa. Siinä oli taikaa jo, ja just Jyväskylä. Lähdettiin Laajavuoresta heti ylämäkeen. Se oli valossa vielä, sen jälkeen kaikki pimeänä aamuun asti. Näin on, ja eikä paljon ole nukuttu. Ei. Ja tämä klippi oli todella taas sieltä Rally Legend-tapahtumasta 2014, ja te voititte silloin oman luokkanne. Nousitte viimeisenä päivänä lennosta suoraan voittoon. Mikäs on tämmöinen mukavin ja hauskin 037 muisto kilpailusta, testeistä? Kyllä mä luulen, että aina voitothan muistetaan. Joku Korsikan ensimmäinen voitto ja toinen voitto, mutta olihan Jyväskylä perjantain yön jälkeen, kun johdat kisaan olla takavetosella autolla nelivetosia vastaan, niin olihan se hieno tunne. Niin. Mutta se tunne loppui pian, kun lähdettiin lauantaina, kun heti menetettiin johto. Jääkö se harmittaa koskaan, että Jyväskylä jäi juuri tuolla 037? Totta kai. Mä olin lähtenyt aina sinne voittamaan ja mä tiesin, että lauantai kun lähdetään, niin ei ole mitään jakoa ja kaikki menee päivällä yhtä kovaa. Mutta minkäs teet? Mutta siitä huolimatta 037 muistetaan. Juu, sehän on niin kuin, jos niin kuin tänä päivänä kysyt, mistä ne muistaa meikäläisen, niin kyllä se on 037 ja vähän S4. Niin, uskomatonta. Näin se on. Kyllä mä onneksi muistan sut monesta muustakin asiasta, mutta siitä taas sitten jossain saunan lauteella enemmän. Nyt kurnii taas, kuuletko pientä kurinaa? Olisiko taas ruokailupaikka? No ehkä. Kato, kun Järvenpää City Market on ollut meidän mukana podcastissa tämän koko vuoden ja mä veikkaan, että suurkauppias Markku Hautalalla voi olla jotain tämmöistä klassista aihetta niin kuin meilläkin tänään keskusteltavana. Uutta on tärkeää tuoda esiin, mutta vähintään yhtä tärkeää on tunnistaa klassikot. Ne kantaa aikaa ja niissä on tarinoita. Ne herättää muistoja ja tunteita ja juuri siksi niillä on pysyvä paikka meidän asiakkaiden sydämissä ja meidän valikoimissa. Näinhän se on. Klassikot pitävät edelleen suosionsa ja pintansa loppuun asti. Eikö näin? No näin se on. Näin myös ruokailumaailmassakin. Ja mitäs täällä on tämä meidän ruokakorin viesti. Ja täällä tuppaa olemaan nyt niin sanottua todellakin vahvaa ravintoa meillä pöydässä. Tyylikästä. On. K-City Market Järvenpää. Täältä tulee vaikka erilaiset uutuudet usein meitä monia kiinnostavat, niin silti varmaan jokaiselta löytyy omia suosikkeja klassikkoruokien joukosta. Ja tässä teille perinteikästä mustaa makkaraa. Noniin. Ja parhaan taitomme mukaan valmistetut lihapullat ja muusit. No nyt oli kyllä, täytyy sanoa, että K-City Market Järvenpää ihan niin kuin oikealla teemalla, eli klassikoissahan mekin olemme tässä meidän päivän teemassamme.
Ja se on varmaan vähän otettava kyrsän kylkeä, eli mustaa makkaraa, kun oikein tuoretta nimittäin on. Tampereen jälkeen tähän sitten osuudeksi hyvin lyhyeksi sellaiseksi, mutta mennään eteenpäin tässä meidän aiheessamme. Sä niin kuin kerrot, niin Audihan toi sitten nelivedon jo aiemmin ja menestyi. Ja Peugeot. Joten siinä kohtaa Fiat-yhtymän piti aika kiireesti vastata haasteeseen. Joo. Niin, siis teillähän oli aikamoinen kiire. Miten nämä muut pääsivät teitä edelle? Mä en tiedä, ehkä kävi joku, että ei ollut budjettia tai sitten meidän pomot nukkuu. Ei uskoisi kuitenkin, puhutaan Fiat-yhtymästä. Just näin. Jotain me oltiin 6 kuukautta aina jäljessä. No ei ihmekään, että vähän kimpaannut. Ja oliko jopa näin, että olit jopa vähän jo menossa siirtymässä Peugeotin puolelle? No näin se vähän oli. No, onko tämä ihan uutinen? Ei se enää uutinen tässä vaiheessa. Ei. Joo, kyllä mä vähän lueskelin, että pikkuisen olisi Peugeot halunnut sut siihen suuntaan ja sä pystyt tällä vähän kiristämään sitten. No jotain kävi joo. Joo, no mutta siitä se lähti ja me päästiin sitten Teknavissa tämän seuraavan superauton kimppuun, nimittäin Lancia Delta S4. Neliveto oli Tšekin maalla vuonna 2017 ja se oli mestareiden kisa Česka Lipassa. Česka Lipa. Kohta se tapahtuu. S4. Niin. Oi. Mitäpä luulette, mitä mielessäni pyörii juuri nyt? Tässä on vähän historiaa nyt, hei. Ai vähän. Muuten raskas ohjaus. Onko se yleensä noin raskas? En mä tiedä, mutta tää on aina... S4 tuli ohjaustehostin, mutta se oli jo silloin melko haavoittuva. Nyt on otettava kuitenkin kaikki ilo irti. Ja vaikka ajammekin näytösajon, niin Markku ei anna armoa yhtään. Nyt se on tervis sulle niin kuin... Tää on hei. Tää on elämystä. Grande elämys. Joo. Ei mikään siis soundi. Soundi on, hei. Aika hyppy menneisyyteen 30 vuoden päähän. No sun viikset on hyvät. Uskokaa, jos sanon, että olen hypännyt aikapommin kyytiin. Aivan mieletön potku tässä. Onhan tämmössä karmea moottori. No. No, kun on jonnekin puiden keskelle kun viedään, niin... En voi uskoa kyllä nyt. Tiivistän jo tässä kohtaa kokemukseni 3 kovaan R:ään. Raapivaa, repivää, raakaa. Käsittämätön tää ampuu niin rajusti pihalle, kun tästä lähtee. Vieläks tää yllättää sut näiden vuosien jälkeen? Moottori. Hyvä, että sä jopa itsekin sanot. Kyllä tää menee. Kato, nyt mennään, ei ole lähelläkään rajoittajaa vielä. Joo. Meillä on parhaat hevosvoimat on ylhäällä, mutta ei riitä rata. On tää ollut hurjaa aikaa, hei, neliveto, tämmönen teho. Hiekalla. Mieti. Ei voi kuin ihmetellä näiden mestareiden huimapäisyyttä kultaisella 80-luvulla. Ja tässä sitä istutaan, suuren ralli-idolini vieressä. Ai, suuri kunnioitus herra Alenia ja Henkkaa kohtaan kyllä. Siinä sitä oli kultaista 80-lukua. Siinä sitä soundi oli. Voi. Minkälainen ensivaikutelma sulla jäi sitten, kun pääsit ensi kertaa Lancia nelivedon ohjaimiin? Siis kun oltiin ajettu siis niin kuin toi niin kuin sanotaan, että kun oli... Testit silloin 80-luvulla. Niin silloin kun aloitettiin, niin meillähän oli aina vertailus 037 niin. Aina mukana ja olihan siinä heti steppi. Mutta sen mä tajusin heti, että auto ei ole helppo. Aha. Että se oli niin kuin, siinä ei ollut käsijarru, siinä oli ohjaustehosta ja alus, että mä ajettiin RAC, oliko Monte Carlo vielä ilman käsijarrua ja ohjaustehostinta. Ui. Että sitä me huudettiin Henkakas koko ajan. Okei. Että sen me tarvitaan, mutta olihan siinä ero, mutta vaikeusaste myös tuli kovemmaksi S4. 037 oli helpompi ajaa. Mutta ei siis
ei ollut kovinkaan valmis kisoihin vielä. Ei todellakaan, ei. Et kun me voitettiin se kaksoisvoitto Henkka Meikäläinen, niin, niin se oli kova esitys. No se oli, joo. Ja tehän ajoitte vähän MM-rallin ulkopuolisia kisoja silloin samaisena vuonna Mä aloitin 85. niin S4 niin Mille Pist Ranskassa. Aha. Niin se oli ensimmäinen Italiassa ja sen jälkeen oli Ranska. Et mä ajoin sitten Algarve myös Portugali, kolme kisaa ulkopuolella. Just, joo. Ennen kuin sitten ajoitte RAC 85. Joo, Henkka voitti, se oli toinen ja muistatko kuka oli kolmas? Semmoinen kuin Tony Bond. Tony Metrolla. Just joo, Tony Bond. Metro, joo. Tämmöinenkin automalli jopa oli, mutta ei varmaan kauaa. Ei, se oli... Williams F1 oli valmistama, suunnittelema. Se oli kuule Williamsin suunnittelema B-ryhmäläinen, Näin. MG Metro. Joo. Oliko tämä semmoinen kisa, mä jostain luin, että lopussa sä ajoit ulos ja Kankkunen tuli auttamaan? Joo. Mitä siinä tapahtui? En mä muista, mutta hirveä säätö. Mä olin ulkona ja mä johdin sitä kisaa yhdessä vai 7 minuutilla. Aha. Ja sitten lähdettiin Kilderin metsään ja siellä mä tyrin. Oi. Ihan ylikovaa. Ja loppuvaiheessa? No se oli kai toka viikapäivä. Okei. Okay. Mutta pääsi, että Lantsa voitti ja Henkka voitti. Niin, kaksosvoitto siitä huolimatta. Joko sä silloin jo tunsit se, että tämä taittuu niin soralla ja asfaltilla ja en mä tiedä, lumella? kyllä mä vedin. Niin, et ajatellut sen koomin. Ei sen koomin, ei, että auto oli niin uusi. Mutta tämä kässäri ja ohjaustehosti, niin se oli rankkaa laji. Ne tarvittaisiin niin kuin ralliautossa aina olla ohjaustehostajana. Joo. Mutta näinhän siinä kävi, että tämän automallin kohdalla oli ne surullisimmat hetket, kun Toivosen Henkka ja kartturi Sergio Cresto kuolivat silloin Korten lähistöllä tapahtui tämä ulos. Korsikalla. Korsikalla ja Attilio Bettika sitten jo aikaisemmin 037. Tasa vuosi. Siitä. Oliko vähän kuitenkin näin, että voimaa oli jo tohon aikaan niin paljon, että tuliko niitä virheitäkin sitten enemmän? En mä usko, ei se siitä ollutkin. Sanotaan noin kaikki onnettomuudet, niin jotain on käynyt. Huonoa tuuria myös. No sitä varmaan suurimmaksi osaksi. Ja tuollaisessakin autossa, niin mä jotenkin olen lukenut, että renkaiden piti olla myös niin lämpimät, että totta se pito löytyi. Ja... Siihen aikaan lämmitettiin renkaat aina, me huudettiin radioon aina, että mitä renkasta me halutaan seuraavalle. Ja sitten ne alkoi lämmittää meillä puoli tuntia ennen. Eli ilmoititte siirtymällä jo. Kyllä. Miten se lämmitys tapahtui siihen aikaan? Lämmityspeitot. Peitot oli niin kuin tänä päivänäkin sama tyyli. Niitä oli mun mielestä, niitä voi olla satoja kappaleita näitä peittoja, koska renkaat oli satoja myös. Niin. Kun meillä oli eri tyyppiä, eri malleja ja leikattua, ei leikattua, niin se rengasmäärähän oli aivan mieletön siihen aikaan, 86. Oliko silloin menty kehityksessä liian pitkälle? En mä tiedä, sehän oli aika makeet touhua, kun oli valita rengasta ja teet kaikkea näitä. Oltiin hyvin vapaita tähän päivään nähden. No mutta näin onnettomuuksia ja ikäviä tapahtumien jälkeen B-ryhmä lopetettiin silloin 86 kauteen, mutta muistatko yhtään, että oltiinko kehittämässä jotain uutta B-ryhmän sukupolvea jo niin kuin vuodelle 87? Oltiin. Mitä kaikkea? Se oli ryhmä S. Joo. Sekin oli sellainen punainen, mitä mä en sitten koskaan, mä pääsin jonkun pikkupätkän ajaa tuonne sanotaan apartin takapihalla. Aha. Mutta se olisi ollut rajulaite. Mitä sä muistat, siinä oli, minkälainen? No se oli, sanotaan, että siinä oli melkein, oliko se 850 hevosvoimaa lähtövoimat. 800, sanotaan nyt 800 ollut aika lähellä. Ja se oli jo, sanotaan, että se oli niin kuin S4 iso steppi. Älä nyt. Joo, mutta mun mielestä se olisi ollut hieno, jos se auto olisi ollut turvallinen, se olisi ollut mieletön show rallille. Mutta se loppui niin kuin se loppui. Se olisi ollut hauska tietää, minkälainen ralli olisi ollut silloin seuraavana vuonna. Ehkä olisi menty liian raju. Niin. Mutta no ton kertoman jälkeen, niin siinä on jo tommoset tehot niin kuin jo alla, ja sitten siihen ne omat pienet viritykset, niin kuin siihen aikaan tehtiin, kuitenkin saatiin lisää vääntöä, niin aikamoista. Mutta porukka olisi tykännyt. No aivan varmaa, ja niitä muisteltaisiin tänäkin päivänä. Näistä ikävistä muistosta huolimatta, niin kyllähän näissä sitä jotain oli, että toi Delta S4 vuosi 86, niin se oli kuitenkin sullekin menestyksekäs. Niin. Ja sä olit miltei maailmanmestari. Miltei, joo. Eikö se niin ollut? Joo. 11 päivää.
Mutta se on taas toinen tarina. Se on toinen tarina se. Tämän jälkeenhän sitten B-ryhmä loppui ja sitten tultiin niin sanottuun A-ryhmään vuonna 1987. Lancia Delta oli se neliveto sulla sen. Minkälainen tämä peli? Sitten oltiin täydessä. Mä muistan Kankkusen Juhokin sanoi, että nyt tuntuu, että mitä nämä pelit on. Niin, ei niillä. No sanotaan, että tultiin B-ryhmästä, tultiin meilläkin oli viimeinen Amerikan kilpailu Olympusralli, niin meillä oli varmaan hyvin lähelle jos ei vähän yli 700 hevosvoimaa. Oho, niin sitten tultiin Suomeen talvitesteihin Saariselälle, niin mulla oli 230 hevosvoimaa, niin mä ajoin yhdellä kädellä täysillä koko ajan sitä autoa. Ja se kesti 40 minuuttia, tunti mun testi, ja mä sanoin, että mä lähden kotiin. Tämä ei kiinnosta mua yhtään. Uskomaton. Joo, no, se oli ihan uskomaton. Se pudotus siis Niin. B-ryhmästä tuohon A-ryhmään, niin se oli raju. Joo, muistan, Teknavissa tehtiin silloin pohjoisessa Kuusamossa sinun ja Kankkusihan haastattelu, kun te puhuitte just sen välisiirtymän, mitä siinä tapahtui, että tämä on ihan niin kuin lasten leikkiä. Joo, se oli ihan, steppi oli niin raju. Kyllä. Ja no sitten tuli Lancia Delta Integrale jo 8 vuoden puolella sitten. Joo. Ja sä voitit Ruotsin jopa silloin 88. Okei. Ja 89 sitten, siellähän oli Jyväskylän voitto, RAC:ta. Että tämähän oli sullekin todella menestyksekästä Integraalekin. Niin, mutta ei se ollut koskaan mun makuinen auto. Eikö ollut ikinä? Mikäs siinä mätti nyt sitten? Se kaatui mun kärsissä niin paljon. Aina se oli mäessä jossain mätikössä. En mä tiedä, se ei ollut vaan mun makuun se auto. Niin. Se oli niin, siinä ei ollut jotain vaan mulle sopivaa. Mm. Ja tämä päivitetty Lancia taas, siis oli Miki Biasionille taas erittäin todella. Mikille. Se oli Mikille tehty auto. Niin varmaan, niin. Kyllä, sitä kyllä. mä aloin vähän epäillä kanssa, että 2 maailmanmestaruutta, just 88 ja 89. Tehdas alkoi olemaan kaikki sen puolella. Aha. Oliko sulla sitten jonkinlaista vähän Oli ristiriitaa? ryppyrakkaudessa. No niin. Oli. Eli ei ihmekään, että sä lähit sitten No sitten Japanin lähdettiin maahan. riisiä syömään. No. Ai tällainen, tämä oli aika mielenkiintoinen tarina. Joo, kyllähän näistä kuule tarinaa vielä saisi vaikka pariksi vuodeksi. Että Kerrotaan jonain päivänä. Niin. Totuus. Oho. Joo. No sitä nythän tässä tämä on pientä odotellessa. joukkiä. Mutta 80-luku, kyllä se on klassikko vuosikymmenenhän sille. Onhan se määrätyllä lailla. Toi B-ryhmähän siitä teki sen. Se oli niin kuin sanotaan, se oli miesten touhua. Niin. Miesten hommaa. Mitäs muuten olet mieltä nyt tämä uutinen, että Lancia palaa MM-ralliin? Toivotaan, että siitä tulee hyvä, mutta jos ne vaan ajaa niin sanottu ralli 2, niin ehkä siitä jää jotain pois, koska Lanciahan on totuttu aina, että se on voittaja-auto, niin kuin yleiskilpailun. Niin, joo. Ja nyt ajetaan sitten vaan ralli 2 voitosta, niin onhan siinä pieni steppi, mutta pääasiat on mukana. Mä oon ihan samaa mieltä. Kyllä nyt niin kuin rallimaailma tarvitsee klassikoita. Ehdottomasti. Niin. Mutta se, että nyt ralli tarvitsisi ralli 1-autoja. Joo, niin on. Että 2 on jo hyvin autoja, mutta toivotaan parasta. Joo, jos se voi olla nyt semmoinen kokeiluvuosi. Niin. 2 vuotta ehkä Lancialla, että miten menestyy ja sitten Kyllä. jo siellä taustalla nyt tehdään jo töitä, että päästään niin sanotusti pääluokkaan jo. Aivan. Sitähän me emme tiedä, mitä kulissien takana tapahtuu. Ei todellakaan, ei, se on hyvin salaista. Joo. Hiki tuli muistellessa vahvaa 80-lukua. No sitäkin kyllä, ja voimaa oli kyllä niin paljon. Täytyy syödä vähän, jotta energiaa täältä Mustaa makkaraa. patukkaa. Kiitoksia Markku Alén. Kiitos. Tämä oli hurja puolituntinen. Hienoa. Joo, suurin piirtein tässä meni. Ja kiitoksia jälleen teille. Ja ensi viikolla on meidän viimeinen podcast-jaksomme. Olemme vähän jouluteemassa. Onkohan meillä jotain yllätystä sitten? Ei hajuka. Ei mullakaan. No, haju on aina, mutta katsotaan sitten kuka tuoksuu ja millekin. Varmaan piparille tuoksutaan molemmat. Niin. No niin, ennen kuin tämä hölötys alkaa mennä vähän kaoottiseksi, niin kiitämme ja lähdemme syömään lihapulleja, muusseja, klassikoita tai pelkkää mustaa kakkaraa. Kiitos ja hauskaa päivää ja yötä ja aamua, milloin sitten klikkailettekin näitä podcast-jaksoja. Me niitä vanhojakin on tuolla Spotifyssa ja YouTube-sivuilla, että sinne vaan. Siellä on monenlaista hörötystä ja jopa ihan asiaakin. On hyvä. Onko se tuore on ja lämmin? Joo, se on tärkeä asia.